Kalle Kehvelin maine, kohtalo ja sukulaiset. Jaksossa äitimuori ja toiset tavat. Hunajaruukkuni, mennään kotiin. Ei jakas sentään, kotiin haluan mäkin. Luukas, sä teit sen taas. Taas näitä sun hulluja showmetkuja, eikä meillä ole mitään esitettävää. Onhan meillä köyhyys. Meillä ei ole muulia eikä vankkureita. Olemme suuressa kaupungissa ilman lantinlantia ja kaiken kukkuraksi mun on nälkää. Levätkää tässä hetken. Mä menen katsomaan, jos mä pystyisin haalimaan koko vähän murkinaa. Mä tulen pian takaisin. Mulla on niin kova nälkä, että voisin syödä vaikka hevosen. Minäpä sanon sinulle, tästä tulee katastrofi, täysi katastrofi. Kieltäytyn ehdottomasti jatkamasta. Hei, Bella, olet loistava siihen osaan. Ei mitään syytä huoleen. Ensimmäinen roolisi oli Onnea Himalajassa, toinen Haaveiden kalliot ja sitten Kissataitojen komedia ja nyt Otsarkin tragedia. No, tästä tulee tragedia, se on selvää. 5 tuntia esiripun noston jälkeen minun pitää esittää surkeaa takametsien naista, enkä ole koskaan nähnyt sellaista. Ketä minä voisin matkia? Minkä näköinen minun pitäisi olla? Mutta pukusuunnittelijamme on suunnitellut kauniita vaatteita. Trikoita. Sinun typerä pukusuunnittelisi ei ole koskaan ollut New Jerseyä etelämpänä. Varoitan sinua, rakkani, jolle joku estos... Sehän on elävä. Kaapataan se, rakas. Oh, hyvä rouva. Saanko esitellä itseni? Olen Bella. Bella on kiva nimi. Kiva nimi, Harri. Kuulitko tuon? Hän sanoi, kiva nimi. Saanko kysyä, kenen kanssa minulla on kunnia puhua? Lovisa Kehveli. Lovisa, Harritko, kuulitko? Hän sanoi Lovisa. Mikä nainen? Kalle sanoi muoriksi. Kalle sanoi, että muoriksi, Harri, kuulitko? Kalle sanoi, että muoriksi. Hän sanoi, hyvänen aika. Kirjoita muistiin. Kallella on nälkä. Kallella on nälkä. Kuuntele tuota äätämistä. Hyvä rouva, haluaisitteko ansaita $10? Mä ottais mieluummin kakkaroita. Hyvä rouva, tulkaa kanssani, niin saatte niitä kakkaroita. Mitä ne sitten onkaan? Harri, taksiin. Hyvä, Lovisa, seiskää nyt ihan paikallanne. Tämä ei kestä kauan. Peijakassi vieköön. No, miltä minä nyt näytän, Lovisa? Niin, taidat olla sieviolento, jonka ikinä on nähnyt. Toi tapa, jolla sä teit, se oli mahtava, kauhea hoppu. Sanokaa tuo uudestaan. Tapa, jolla sä teit, se oli mahtava, kauhea hoppu. Kaunista, hyvä rouva, kaunista. Nyt minä yritän. Tapa, jolla teit sen, oli mahtava, kauhea hoppu. Siinä pitää olla vaan yksi kauhea. Anteeksi, kauhea hoppu. Hyvänen aika, sä puhut sitten hassusti. Hyvä, muutama nauru ei olisi pahitteeksi. No, hyvä rouva, miten te kävelette? Jaloilla. Ei, näyttäkää miten. Ai, Lovisa kulta. Ei, näyttäkää miten kävelette, kun menette ruokkimaan sikoja. Ihan helppoa. Minkä vuoksi te nauratte? Kävelet sitten hassusti. Loistavaa. Yksinkertaisesti hurmaavaa. Nyt saan tämän hirvittävän näytelmän leiskumaan. Hyvänen aika, Harri. Älä sä seiso siinä, kita auki. Anna Lovisalle hänen kakkaransa ja hoida hänet matkaan kauhealla hopulla. Kiitos, huneruukkuin. Mut muistahan siinä on vaan yksi kauhea.
Tulipallot sentään! Missähän se nainen on? Mulla on nälkä. Kalle, taitaa olla parasta mennä etsimään Lovisaa. Hyvä idea, Luukas. Mene sä sinne päin, niin mä menen tänne päin. Senkin, Luukas, typerys. Mähän käskin sun mennä tonne päin ja mä menen tänne päin. Selvä. Bella, esirippu nousee 5 minuutin kuluttua. Harri, rakas, minun täytyy saada vielä hetki aikaa keskittyä. Rauhoitu, hunajaruukkuseni. Mä en koskaan lähde tästä pienestä vanhasta mökistä. Lovisa, nainen, missä sä oot ollut? Paus, kaikkien lausumattomien vuorosanojen nimeen. Mistä sä oot tollasia sanoja oppinut? Mun täytyy päästä sun suussaippualla. Saippua, tosiaan. Senkin pesemätön haisu näätä. Epäilenpä, ette edes tunne koko sanan merkitystä. Lovisa, rakas akkani. Mussia varmaan tönässyt sitä päähän. Lovisa! Lovisa! Hei, Kalle. Hei, Lukas. En löytänyt Lovisaa. Lovisa, tiedätkö mitä se sanoi mulle, että mä oon pesemätön haisunäätä? Sanooks Lovisa niin? Ja sen lisäksi se pahuksen nainen sanoi, ettei se tahdo koskaan nähdä mua. Lovisa sanoi ton. Kalle, meinaatko sä tehdä jotain? Mitä mä voisin tehdä? Mitä sä voisit tehdä? Kuka on teidän surkean perheen Mä pää? oon. Kellä on teidän talossa housut jalassa? Mulla on. Kenestä on tehty muulinkorvainen naurunalainen narri? Musta. Kuka menee tonne teatterin sisään ja hakee sen naisen ulos sieltä? Sä meet. Säkö? En minä, sinä. Just sä, kuka? Mä? Hän on mun pölkky. Hän ei oo sun skonki, hän on mun. Käsi varteni, rakkani, ei ole mikään köysi. Hän on mun. Ei vaan mun. Tulipallo se näyttää, mikä hän on mun. Häivy siitä, landelainen. Älä kiusaa, Lovisa. Näytelmä on harvinaisen todellinen. Nykyajan tyyliä, tiedäthän. 6, 7, 8. Hän täytyy olla lentonäytös. 18, 19. Moi, Lovisa. Hei, Luukas. Kalle. Kalle. Ja tyhjällä vattalla. Tule nyt, hunaruukkuni, ennen kuin muonas jäähtyy. Odottakaa. Älä pulota ruokaa. Haluamme tehdä sopimuksen kanssanne. Niin onks kaikki nyt entisellään taas, muori? Totta kai kuultiin. Muori, sä lupasit mulle, että et enää mene lähellekään noita ihmisiä. Niin lupasin. Noihin taiteilijoihin ei voi luottaa. Ei Jukkoseni. Sitä paitsi ne ei ole edes hauskoja. Ei niistä ole tappelukavereiksekaan. Toi nainen ei sitten pysty narraamaan mua edes kauhealla hopulla. Ei niin. I'm chopping with all of my might. Yay! Kallen laulut. Joko taas. Sanoin tolle uutispojalle lehtien heittämisestä. Heitetäänkään puhelinluettelotkin samalla tavalla. Pahus sentään. Taitaa olla paljon uutisia tänään. Häkäläinen poika menestyy. Elmeri Hutti, suuri takametsien levytähti, ansaitsee ensimmäisen miljoonansa. $1 000. Muistan Elmerin, hän oli vaan yksinkertainen hoilottaja. Ja on vieläkin, mutta hänelle annettiin kitara säästämiseksi ja hoilaksesta tuli aika mukava. 1 000 000? Hoilottaja, jolla on kitara.
Kuvitella, miksen mä löydä sellaista kaveria. Hänen lahjoillaan ja mun aivoilla tekisimme omaisuuden. Äitini ja isäni kasvattivat näillä vuorilla. Mitä ihmettä tuo on? Kalle siellä tekee jokapäiväisiä askareitansa. Kalle? En välitä ollenkaan kaupungilaista, joten jää näille vuorille ja laula pienen laulun ja pallot olen. Isoja pelokkaita palloja, mätisät tuliset pallot. Laupias taivaasta, sap tadap sap sap tadap tam tadap patta joo. Mitä sä oikein meinaat, Luukas? Eks sä näe, että mulla on töitä? Kalle, sun ei enää ikinä tarvitse tehdä töitä. Onks sä ihan sekasi? Sinä ja sun härvelis saavat aikaan kauneimman musiikin, mitä ikinä olen kuullut. Eihän toi nyt mitään muuta musiikkia kuin työnääntä otan viisisti ja istu alas. Istut siinä ja riistät maailmalta kauneimman musiikin, ihanimman musiikin vuorten tällä puolen. Hei, Luukas, toi on ihan järjetöntä. Kalle, tulet ansaitsemaan $1 miljoonaa. Onks se enemmän kuin $30? Jopa verojen jälkeen. Kuuntele nyt tarkkaan. Tarvitsen $1.30 uuteen Auraan Lovisalle. En voi enää katsoa, kun hän vetää sitä vanhaa. Kalle, lupaan sulle, että saat rahas, ja mä otan pienen riskin ja tyydyn siihen, mitä jää. Kuulostaa hyvältä, Luukas. Olet kunnon mies. Mitä mun pitää tehdä, että mä saan sen $30? Jukra, mä, Lovisa ja toi härveli, me mennään kaupunkiin. Mä hoidan kaikki järjestelyt. Luukas, miksi me istuta tuolla toisten kanssa? Noi paikat on halpoja. Meillähän on ilmastointi. Oot kunnon mies, Luukas. Siinä se on, porukat. Seymourin stereolevytysyhtiö. Tulipallot sentään! Katso tuota hassua silon näköistä taloa. Ihmiset, te katsotte nyt maailman kaueimmin soivaa rakennusta. Luukas, aika kuluu. Hankitaan ne rahat. Ei tää mikään kaupunki oo. Tää on jukeboksi. En olis uskonut, että kadotaan hänet tällä tavalla. Viimeinen minunlaiseni on poissa. Kalypso-hymnit. Isänmaalliset sambat. Äitienpäivälaulut. Jatketaan matkaa. Haluan toimintaa, kuuletteko, menkää hankkimaan kykyjä. Ulos täältä. Menkää meidän sirkusosastollemme. Ei oo kovin vieravalainen. Vai mitä? Uskon, että mä saan sen rauhoittua hiukan. En tottele kulkureiden käskyjä. Seison sanojeni takana. Istu nyt vaan alitartiseista. Me haluamme vaan hankkia teille $1 miljoonaa, herra Stereo. Älä unohda mun $30. Istu nyt hiljaa ja kuuntele. Kalle, pystytä orkesteri. Lovisa, hankki jostain puuta, että saadaan tarvikkeita. Chippendalini, kallisarvoinen antiikkini. Se oli vaan vanha tuoli. Me ostetaan joka tapauksessa uusi parempi tuoli, kun ollaan tehty hyvä levy. Risatuoli. Siinä ei enää satuta itseään. Tuliset pallot säntään, vaan hirvittää. Tuliset pallot vaan hirvittää. Tuo on ihanaa. En ole koskaan kuullut mitään niin. Nättiä. Kiitos rouva, niin nättiä koko eläessäni. Tuliset pallot. Saaks mä nyt sen $30? $30. Tuo oli paras soitu, jonka olen ikinä kuullut. Me panemme koko levybisneksen ylös alaisin. Allekirjoittakaa sopimus. Molemmat nimet, kiitos. Aloitamme levyttämisen huomenna. Laajaura Stereoteme-albumin. Sen nimeksi tulee Mäkeimmät rockit tällä puolen vuorten. Täysosuma. Siitä tulee kuumin levy, jonka ikinä olemme tehneet.
hyvät herrat, tulemme hankkimaan $5 miljoonaa uudella kyvylläni. Nyt hän saapuu, hyvät herrat. Stereolevyyhtiön tulevaisuus. Joe, sytytä orkesteri. Herra Kalle, valmiina? Laula nyt sievästi, Ysi. Näin paljon työtä $30 takia. Mä oon ihan loppuajettu. Maestro? Tuliset pallot. Olen ihan pua pelottaa. Hän on ihan selipeli posty. Kansaääninen Karuso Sorremaista. Voit valita hänet, miten aiot menetellä. Teen sopimuksen heti. Olen chop, kaikin keinoin. Siinä se on. Tarvitaan vain viritystä. Ulos! Olette saataneet minut perikatoon, minut Seymour Stereon. Ennen kuin saa $30. Minä sanoin ulos! Ulos! Meillä on vielä sopimuksemme. Nokkelasti ajateltu, Luukas. Ekstra, lukekaa kaikki. USA-lounasvaltiot ovat tuottaneet ensimmäisen öljytynnyrinsä. Presidentti onnittelee Pentagonia. Pentagoni on hämmästynyt. Lounas. Siitä tulikin mieleen, mun on nälkä. Siinä menee ihaninta musiikkia taivaan tältä puolen. Soita nätisti ihmisille. Chop with all of my might. Yay! Baakli korttelisto. Postia! Tuliset pallot sentään. Hän teki sen taas. Toi tyttö tossa postimerkissä on ihan nätti. Niin, toi kirje tulee Englannista. Mikä englanti on? Se on maa valtameren toisella puolella. Mikä kauhea hoppu, miksi ne aina mulle kirjoittaa? Odotas, niin katsotaan. Eks sä tiedä, että on laivastasta napata toiselle kuuluvaa omaisuutta? Missä mun silmälasini on? Eihän sulla sellaisia oo. Miksei? Koska sä et osaa lukea. Jaa, niin on, lue sä. Meidän on mentävä Englantiin heti. Sieltä saadaan rahaa. Siellä on testamentti. Enää ei voi olla pitkä matka. Tunnemmeko heidät? Emme todennäköisesti. Olisiko joulupukki? Väärin. Teekuppi? Ei, se on soutuvene. Lukas, en ole muuten kysynyt, miksi me ollaan menossa Englantiin. Sinun sukulaisesi siellä Englannissa jätti meille, tarkoitan sulle, paljon rahaa. Onks vielä pitkä matka? Pitkäkö matka? Tästä mennään vaan alaspäin, Loviisa. Vielä se on pitkä matka, Luukas. Ollaan melkein perillä. Siinä se on. Ei tarvitse enää soutaa. Voit laskea ankkurin, Loviisa. Ja terminää Karlo Kauan Smite, joka on täysissä ruumiin, ja siellä on vaimessani. Määrään, että omaisuuteni jätän seuraavasti.
Serkkuni Regina saa puolet monista miljoonistani ja amerikkalaiset sukulaiseni Kalle ja Lovisa saavat toisen puolen. Heille jätän myös tämän linnan. Tämän linnan juututtanen. Ei ole mitään tekemistä tässä vanhassa linnassa. Hei, Lukas, etsitäänkö tavaroita tänään? Ei tänään, kaveri. Olen menossa uima-altaalle. Tämä on tosi uima-allas. Pahuus, mikä tylsä paikka. Se on hurmaava. Kyllä, se on todella hurmaavaa. Mä haluun ruokaa. Etkö näe, että me keskustelemme ukkoseni? Rakas Lovisa, olet kuukaudessa edistynyt valtavasti. Lovisa ei ole laittanut yhtään ruokaa tässä pahuksen linnassa ja mun on nälkä. Päivällinen on katettu. Ja oli aikakin. Alkupalainen, sir. Kysy ruokaa. Kyllä, sir. Kaviarinen, sir. Ruokaa. Herran häntä liemenä, sir. Tulipallot sentään, mä haluun ruokaa. Lammaspaisti, sir. Oliko muuta, sir? Ei ole. Mä lähden nyt kotiin, sillä siellä mä voin etsiä tavaroita ja syödä. Mutta hunajaruukkuni. Sanon, että mä menen kotiin. Toivottavasti pankki lähettää rahat perässä, Kalle. Ei meillä enää ole rahaa. Mä ostin niillä jotain. Kaikilla rahoillako? Totta kai. Kaveri tarjosi mulle tosi hyvän sijoituksen. Amerikoissako? Ei, ne lupas lähettää sen perässä. Ne antoi mulle kuvan siitä. Voi ei! Buckinghamin palatsi! I'm chop, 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 chopping with all of my might. Yay! Piirakoita ilmassa. Kautta koin syömä kukkaroni. Lovisa, tämä kirja on ongelmamme ratkaisu. Maan tähden, Luukas. Taidat olla oikeassa. Olen yrittänyt saada tätä pöytää seisomaan tukevasti vuosia. Nyt se on oikein hyvä. Ei, Lovisaiseni. Tämä kirja on lukemista varten. Taivas ja maat sentään. Katso nyt, mitä tässä lukee. On 2 tapaa hankkia $1 miljoonaa. Tai 1 miljoona tapaa hankkia $2. Sanotaanko siinä mitään pöydänjalan korjaamisesta? Lovisa, sen jälkeen kun olemme lukeneet tämän kirjan, voimme ostaa sulle miljoonia pöytiä. Meille tulee silloin vähän ahdasta vai mitä? Katsotaan nyt. 2 tapaa hankkia $1 miljoonaa. 1. Etsi joku, jolla on $2 miljoonaa ja pyydä häneltä puolet. Lovisa, tunnetko ketään, jolla on $2 miljoonaa? No, en näin suoralta kädeltä. En minäkään. No niin, otetaan toinen tapa. Toisessa sanotaan, ota osaa ja voita kilpailu, jossa palkintona on $1 miljoonaa. Nyt päästään johonkin. Kilpailu, jossa on palkintona $1 miljoonaa. No, ainahan on toi kevätisiko Oyn vuotuinen leipomiskilpailu. Palkintona $1 miljoonaa. Siitä on puhuttu ratiossa. Ihania piirakoita voita, $1 miljoonaa palkinto. Ihana, siinä se on, Lovisa. Aiot sä leipoa piirakan hunajarukku? En minä, Lovisa, sinä. Lyön vetoa, että jos leivot sen ihanan mustarastas piirakkasi, sinä voitat sen $1 miljoonan. Niin varmaankin. Mutta mulla ei ole mustarastaita, Luukas. Kalle, ja minä hankimme ne sinulle. Ja muistakaa sitten, että tarvitsen 24 noita lintuja. Tipuset, tulkaa! Ruoka-aikaa! Tipuset! Kuunnelkaa emoanne, nyt on ruoka-aikaa! Lukas, auta! Lopeta tuo.
Meillä on jo riittävästi lintuja. En halua sitä. Mä päinvastoin, se tahtoo mut. Kerro sille, että oot jo varattu ja häivytään täältä. Anteeksi, mutta mun sydämeni kuuluu Lovisalle. Kevät Esikko Oyn leipomiskilpailu. Tässä se on. Odottakaa vaan, kun ne saa maistaa mustarasta piirakkaa. Silloin rahat on käytännöllisesti katsottuna meidän taskuissa. Katsokaa noita. Kärpäslätkäpiirakkaa. Marmorikakku. Kalteva pizzapiirakka. Keikauskakku. Odottakaa vaan, kun he näkevät meidän aikaansaannoksemme. Kalle, auta Lovisa laittamaan piirakka näytteelle. Tuomari tulee milloin tahansa. Hyvältä näyttää. Nappaan tosta muuten pienen palan itselleni. Tulipallot sentään. Hei linnut, tulkaa takaisin, tulkaa takaisin. Käskin teidän tulla takaisin. Sainpas kiinni. Lukas autaa. Ota sä kiinni loput. No, hei, tuletteko? Arvosteluraati on päättänyt, että koska kaikkien muiden osanottajien kilpailutyöt ovat tuhoutuneet, Kevät Esikko Oyn leipomiskilpailun on voittanut musta rastas piirakka. Teidän ansiosta syytäne. Tässä on $1,000,000 sekkinne. Hyvät naiset, me kiitämme. Lovisa ojennan sen sulle. Ei, teidän täytyy ojentaa se minulle. Kuka te olette? Olen verovirastosta. Te joudutte maksamaan veroja $1,000,000 tasan 999 ja 50 senttiä. Tässä on vaihtorahat, sir. Kiitos ja näkemiin. Muuten, herra Kehveli, huomasimme, että olette unohtaneet maksaa $1 osallistumismaksun. Otamme tämän 50 senttiä osamaksuna ja lopun voitte lähettää myöhemmin. Tulipallot sentään. Onks teillä koskaan näitä päiviä? I'm chop with all of my might. Yay! Kalle lähtee kisaan mukaan. Toivottavasti piditte lihan murekkeesta. Lovisa, sä tiedät, että murekkeen syöminen on mieliharrastukseni. Sen jälkeen otan vähän sitä herkullista porkkanavanukasta. Teen oman ikiiman murekkeen. Paha juttu, Kalle, mutta toi keljujänis on syönyt kaikki mun porkkanat, enkä voinut tehdä vanukasta. Tulipallot sentään. Se elukka meni liian pitkälle tällä kertaa. Alright. Jänis, missä sä oot? Tule tänne ja taistele kuin mies. Tarkoitan niin kuin jänis. Hei, tuolla se on. Jänis, valmistaudu tuomio-osiin. Vau, Kalle, toi oli makea heitto. Ei se nyt niin makea ollut, sehän meni ohi. Kalle, sä oot syntynyt kiekon heittäjäksi. Mikä heittäjä? Älä välitä, tee se vaan uudestaan. Tyhmä, miksi jänishän meni jo? Unohda koko jänis, meillä on isommat asiat mielessä nyt. Mitä asioita? Olympialaiset. Onko se jäniksen makuista? Kalle, olympialaiset on kilpailut, jossa ihmiset juoksevat ja hyppäävät ja heittävät. Jänistäkö? Niin, Kalle. Olympialaisissa sinä juokset, hyppäät ja heität jänistä. Lähdetkö? Ihan varmasti. Lovisa, pakkaa haulikot, mennään olympialaisia metsästämään. Naiset ja herrat, tervetuloa olympialaisiin. Ensimmäinen kilpailu on kuulan työntö. Monsieur Jacques Benimble työntää ensimmäisenä. Mun petit Adora, mutta minun on heitettävä sinut kuitenkin. Seuraava kilpailija on Iivana Kauhea.
Huuaa, sinusta tulee seuraava Sputnik. Ja nyt on herra Kalle vuorossa. Se on mun hunajaruukkuni. Lukas, en mä voi tulla tällaisena, mähän on melkein alasti. Jänis, valmistaudu tuomioosi! Jukra, ohi taas! Oli tosi hyvä. Voitit tuon kilpailun. Nyt on estejuoksu vuorossa. Siinäkö juostaa jänistä takaa? Joo, mene nyt. Toivottavasti teillä on omat jäniksenne. Sanoiko hän jänis? Paikallanne, valmiina! Hei, miksi ammut mun jänistä? Hei Kalle, he juoksevat jänistä takaa. Ota heidät kiinni. Ajakaa takaa omaa jänistänne! Vast is jänis. Toi on mun jänikseni! Mountain Combing to jänis! Lukas, mä oon ihan loppu. Sä pitää vanha jänikses, mä luovutan. Ai. Kalle, se on ohi jo. Heti kun sut julistetaan olympialaisten voittajaksi, ostan sulle niin paljon jäniksiä, että voit täyttää koko stadionin jänismuhennoksella. Nyt julistamme voittajat. Jacques Venimble, Ranska 2000 pistettä. Big Ben, Iso-Britannia, 3000 pistettä. Kalle Otsarks, 4000 pistettä. Se on mun hunajaruukkuni. Ja 10 000 pistettä keräsi voittaja Pupu Jänis, eläinten kuningaskunta. Nyt mä menen nappaamaan sen jäniksen. Hetkinen, mikä jänis? Sehän on kansainvälinen sankari. Kuuntele nyt, jänis. Rehellisellä pelillä voisit olla kuumin tavara sitten rintintinin. I'm chop with all of my might. Yay! Kalle sutii maineeseen. Hyvä on lovissa, mä maalaan talon. Ei vaan ymmärrä, miksi se on taas tehtävää. Vastahan mä maalasin sen 20 vuotta sitten. Tässä, Kalle, unohdit sutin. Kiitos, Lovi. No saa ompustaa vähän roiskuu. Katsotaas nyt, mistäs mä alkaisin. Ja aloitan tästä. Et saa kaalipiirakaan ennen kuin talo on maalattu. Sä joudut nyt töihin. Katsotaanpas. Ota vähän tätä ja vähän tota ja sitten vähän tätä ja paljon tätä ja sitten... ei hassummin. 1 päivän työksi. Taidan ottaa pienet lukoset. En halua tuhlata koko energiani tänä aamuna. Kyllä tuo Kalle on sitten sottanen. Heitän tämä pois ja säästän häneltä vähän vaivaa. Miten suurimainen maalaus. Oletteko te taiteilija? En oikeastaan, mutta olen heidän hyvä tuttavansa. Minun täytyy saada nyt maalaavan muotokuvani. Tässä on koppini. Tuokaa hänet taloni huomenna aamuna tasan kello 10. Ei syytä huoleen, hän tulee.
Kalle herää! Kalle, tilaisuutesi on kolkuttanut! Sano, että menee pois, en ole kotona. Nyt et ymmärrä, Kalle. Seison Neron jalalla. Ei, sinä seisot minun jalalla. Erinomainen, moderni, primitiivitaiteen yksilö. Maailman pitää saada tietää lahjoistasi. En minä tiedä. Nyt ei ole aika taiteelliselle vaatimattomuudelle. Kuuluisuus ja rikkaus odottavat meitä. Sinua myös. Aloitus on heti huomisaamuna. Muista nyt, Kalle, anna mun puhua. Sun taitees puhuu puolestaan. Te olette varmaan taiteilija. Madame odottaa teitä. Tätä tietä, olkaa hyvä. Oho, te saavuitte. Ai Maris, olettepa kempelä. Tehän tiedätte, että kaikki talossa on niin korvaamatonta. Lukas, meillä on ongelma. En muista, miten mä sen maalauksen tein, ja nyt mun pitäisi tehdä toinen samanlainen. Tehdään kaikki samalla tavalla kuin eilen, ja sitten odotamme vaan, että inspiraatio iskee. Jos se iskee, niin mä isken takaisin. Tämä on hyvä asento, rouva Gelst. Pysykää aivan liikkumatta. Kaikki oli täsmälleen niin kuin eilen. Katsotaas nyt. Maalit oli ulkona ja kaalipiirakka ja sitten minä otin vähän tätä ja vähän tota ja tosta tätä paljon ja tota tuli vähän ja... Oi niin, unohdin tehdä sen näin. Oi, no joko... Katsotaas nyt. Sitten mä teen jotain tähän tapaa. Minun seinäni, hyvänen aika! Kalle poika, oletko pian valmis? En jaksa pitää häntä enää kauan. Melkein, Lukas. Katsotaan nyt. Sen jälkeen mä panin tavaran tähän ja itseni tohon viereen ja... Monsieur Kallen inspiraatio tulee nyt minä hetkenä hyvänsä. Mikä tuo medaljon? Se kovenee koko ajan. Luulen, että inspiraationi on tulossa. Historiassa kerrotaan, että taiteilijat joutuvat kärsimään ja niin joudumme mekin. Tulipallot sentään, Lukas! Kato, mä pystyin maalaamaan sen vanhan leidin. I'm chopping with all of my might. Yay! Luukaksen autokaupat. Tuolta tulee ensimmäinen uhrini. Tarkoitan asiakkaani. Taidan levittää tervetuliaismaton. Hei, Kalle! Mikä tuo sinut tänne? Toi mun autorämä, se levisi täysin. No, mutta tänään on onnenpäiväsi. Tulit oikeaan paikkaan. Rehellisen Luukaksen autokauppa. Autoja joka tarpeeseen. Mitä se tarkoittaa, Lukas? Tarkoittaa, mitä siinä lukee. Sinulla on tarve, minulla on auto. Oh niin, mutta Luukas on vain yksi auto. Mutta se on sitäkin parempi. Niin, meidän täytyy lähteä. Terve! Terve! Hei, odota vähän. Et ole vielä ostanut autoa. En mä... Mä tiedän. Mitä sanot itsenäisyyspäiväautosta? Itsenäisyyspäiväautosta? Niin. Jokaisella isänmaallisella kansalaisella pitäisi olla sellainen. George Washingtonkin ajoi Delawaren halki tällaisella. Ja totta. Kuulitko, Lovisa? Vanha George ei koskaan tyhjentänyt sitä. Anna, Luukas pistää sinut ajajan paikalle. Siitä ei ole varmaan haittaa. Tulitte aivan sanattomiksi vai? Tää on melkoinen auto. Minäpä sanon, mitä tehdään. Tehdään vaihtokauppa.
vaihdan tämän valioyksilön teidän vanhaan auton rämään. Kuulostaa reilulta vaihtokaupalta. Plus $30 varusteista. Mitäs ne varusteet on? Tuhkakuppi ja kone. Ei tarvitse tuhkakuppia, emme tupakoi. Mutta auto tarvitsee. Nyt laitan koneen paikoilleen. Sitten sä voit ajaa vaikka kuinka. Ja $1 ja 30 saat tämän valioyksilön kaupan päälliseksi. Hetkinen, toi on mun vanha autoni. Niin, mutta se on mun uusi autoni. Et saa uutta autoa siihen hintaan kuitenkaan. Sovittu. Tänään on ollut oikein hyvä päivä. Tuli putsattua tonttia Kalle. Hei, kaveri, möitkö sä ton auto, jonka näin tuolla tiellä? Kyllä möin. Vahinko. Siitä tyylikkästä autosta olisin ollut valmis maksamaan $10,000. $10,000? Niin, mutta... Odottakaa tässä, sir. Auto on jo melkein teidän. Se pysähtyy eikä suostu lähteä hunajaruukkuun. Paina tota nappia, niin se lähtee taas käyntiin. Taitaa olla parasta, että mä hyppään rattiin. Ei hyvä, yritä kytkintä. Olipa hyvä, että löysin teidät. Lukas, tämä auto ei toimi. Eikö? Ostan sen sinulta $1 ja 30. Sen minä maksoin sulle, kun se oli käytetty auto, mutta nyt se on mun uusi auto. Mä haluan tuplahinnan, $2 ja 30. Myyty. Tässä se on ihan kuten lupasin. En tarkoittanut tätä autoa, tarkoitin tuota. Ymmärrättekö ollenkaan, mikä aarre teillä on? Tulipallot sentään, vanha rikkinen auto on rämä. Harvinainen antiikkiyksilö. Maksan siitä $10,000. Onko se enemmän kuin $1.30? Tämä on hyvä kauppa, sir. Ei ole, tää on vanha risa autokoppelo. Eipäs nyt vähätellä. Maksan teille $10,001 ja 32 senttiä. Ja annan limusiini kaupan päälliseksi. Sovittu! Ole nyt rehellinen, Luukas. Ole typerä. Chop with all of my might. Yay! Kalkkunan metsästys. Katsotaas nyt. Toinen silmä kiinni ja toinen silmä auki. Käsi pysyy nyt vakaana ja sitten vedät liipasimesta. En usko, että sulla on paljon mahdollisuuksia päästä sunnuntaina kalkkunan metsästykseen. Mahdollisuus, nainen. Kerronpa sulle, että Kalle on paras koeampuja koko seudulla. Älä sinä heiluttele sitä maalitaulua. Isuki, silmämunasi heiluvat. Et ole sopiva mihinkään kalkkunan metsästykseen. Mutta en tarvitse silmälaseja enkä halua laseja. Ja minusta tulee kaksipäinen haisunäätä ennen kuin pidän silmälaseja. Älkää välitäkö, tohtori. Kalle ei näe yhtään paremmin kuin huhulevaa pöllöä päivässä aikaan. Kalle, lue minulle nuo kirjaimet. 1 en näe, kun sulla on käsi silmillä. 2 en osaa lukea. 3 mä en tahdo silmälaseja. Yritä nyt osua tuohon kalkkunaan noilla uusilla laseilla, Isukki. Tulipallot sentään. Nyt niitä on 2. Voi. Yhdessäkin on tarpeeksi tekemistä. Enkä pidä silmälaseja. Nainen, koeta nyt tajuta, että voitto alkaa hämöttää. Mä aion mennä sinne kalkkunaammuntaan.
silmälaseja. Hyö! Isuki, toivottavasti naamasi on kiinni piirakoissa ja possussa. Hei, Kalle! Hei, Clem! Ei toi ollut Clem, se oli Ruffe. Hei, Louisa! Hei, Lukas! Isuki, ei tuo ollut Luukas, se oli Ville. Naiset ja herrat, tämän kreivikunnan erikoinen huvi on kalkkuna-ammunta. Palkintona ovat isoimmat ja lihavimmat kalkkunat, mitä ikinä olette nähneet. Miksei ne ammu varpuset pois korokkeelta ja jatkaa kalkkunoilla? Varpuset! Ensimmäinen osakilpailu, pullojen ammunta. Tuolta! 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 Toinen osakilpailu, pyörivät pullot. Tuolta! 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 Kolmas osakilpailu, liikkuva pallo. Tuolta! Ohi! Tuolta! Ohi! Nyt mun on oltava tarkkana, tää on viimeinen mahdollisuuteni. Nämä lasit on hänen ainoa toivonsa. Tuolta! Kalle! Olet koko kreivikunnan paras tarkkaampuja. Haluamme palkita sinut itse valitsemallasi kalkkunalla. Oi Isuki, sä onnistuit. Tulipallot sentään, nainen. Mä haluaisin kertoa sulle, että Kalle on tämä kreivikunnan paras ampuja. Jaa! I'm chopping with all of my might. Yay! Maaseutuklubilaiset. Testamentissa sanotaan, minä Regnilla Smite jätän Highbrown kerhan jäsenyyden 18 serkulleni Kallelle. 18 serkku. Mä oon mun laskuopin mukaan nyt 17. Kuka siellä on? Kalle ja Lovisa! Käykää sisään! Mikä nätti pieni lampi. Hei, mitä mä nyt sain hunajaruukkuni? Sait ihan ehtä mursun. Tämä on uima-allas, ei mikään kalastuspaikka. Päästäkää minut koukusta heti. Olen tämän kerhon varapuheenjohtaja. Heitä se takaisin ja yritä saada puheenjohtaja. Highbrowlaiset ovat menossa metsästämään. Lähdetään mukaan. Ette voi lähteä mukaan tuolla tyhmällä kaakilla. Tyhmällä! Tämä hevonen on Nero. Palle!
Paljonko on 2 × 2? Vielä kerran typerys. Seuratkaa! Hiop! Hyppää, hitto soikoo, hyppää! Nainen, mitä sä siellä teet? Jokaisen on oltava jossakin hunajaruukku. Tulipallot sentään, Lovisa. Onpa toi turkis hyvän näköinen. Hyvä esitys. Olette voittaneet metsästyksen. Puristaisin kättänne, mutta se on ala-arvoista. Nyt ei ole. Nopeammin, nainen, tarvitsen liikuntaa. Five. Oikea ilmaisu on 4. 3, 2, 1, 0. Jos ikinä on nähnyt pöydin, niin toi on ainakin 1. Onneksi olkoon. Voititte kaikesta huolimatta kupin. Tulipallot sentään. Mulla on jo kuppi. Ei tässä muuta tarvita kuin soosia. Kuule, Lovisa, taidamme voittaa tämänkin kupi. Mähän sanoin, että nämä kupit on hyviä johonkin tarkoitukseen. Niin olet oikeassa, Isuki. Olet niin oikeassa. Kuka haluaa pelata tennistä? I'm chop, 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 chopping with all of my might. Yay! Hanskanaapuri. Hyvät ihmiset, tulkaa kohtaamaan maailman vahvin mies, Ransky Joe. Palkintona on kukkaro, jossa on $300. Sen saa se mies, nainen tai lapsi, joka voittaa Joen. Eihän niin vahvalta näytä. Risukan on lihakset, niin mitä jää jäljelle? Sinä hunajaruukku. Ihan oikein. Lyö vaikka veto, että voitan hänet, vaikka toinen käsi on sidottu selän taakse. Mahdollisesti, mutta en usko, että hän suostuu siihen, että hänen kätensä sidotaan. Tiesin, että hän on pelkuri. Siinä tapauksessa unohdetaan koko juttu. Kuule, Kalle, ei sun tarvitse voittaa. Pysyt kehässä 3 erää, niin $300 palkinto on meidän. Tarkoitan sinun. Mitä mä kukkarolla teen? Kaikki kaverit kerhossa naurais mulle, jos mä kulkisin kukkaron kanssa. Mitä? Älä huolehdi kukkarosta, minä pidän siitä huolta. Joo, niin no, en mä tiedä. Tule nyt tätä tietä, mennään pukuhuoneeseen. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä tämän vuosisadan sensaation Ransky Joe tässä nurkassa? Ja kehään kiipeää hänen peloton ja rohkea vastustajansa Kalle Kehveli. Oho, koita nyt kasata itsesi, Kalle. Sieluparka. Hän on unohtanut sitoa kengännauhat. Mä kurkotan tästä ja sidon ne hänelle.
Kaveri voi vaikka satuttaa itsensä. Pidätelkää mua! Tulen tappamaan hänet! Valmistaudu saamaan ansiosi mukaan! Tulipallot sentään! Tyrmäys teki hänet kylmämäksi kuin Eskimo jäätalossa! Kalle, olit suuremmoinen. Meistä tulee ammattilaisia. Tässä on palkintonne, olet ihmeen voittaja. Minä huolehdin kaikesta. Hei, toi oli helpoin palkinto, jonka olen ikinä saanut. Tästä lähtien tulee kuuntelemaan sua, Luukas. Kalle, poikaseni, sinusta tulee seuraava vähän kevyemmän sarjan voittaja. Chicago, Kalle ja tiedoton Carl. Tanktown, Kalle osaa asiansa. Pebble, Colorado, Kalle ottelee hellavaroin. Kalle taistelee tittelistä Rockyvuoren kanssa. Et sä näytä niin vahvalta! Kattokaa nyt tota lituskaa päätä! Ja 3 jalkaakin sulla on, meinaaks sä, että sä pääset paremmin karkuun? Hetkinen, Kalle, toi ei oo Rokki. Sä puhut Jakkaralle. Rokki on tuolla. Toi ei oo mikään ihminen. En ottele hänen kanssaan. Älä ole yhtään huolissasi. Niin pian kuin Lovisa tekee vähän jalkatyötä, olet mestari. Jalkatyötä? Mitä sä oikein puhut, Luukas? Mä hoidan sen. Lovisa, Rokki taisi unohtaa sitoa kengännauhansa. Menisitkö sitomaan ne hänelle? Menisin mielelläni, mutta en voi. Mikset voi? Katso itse. Vetoketjut! Näkemiin, mestaruus! Oi ei! Siinä sä olet. Tuo miesparka on ihan hiestä märkä. Mä annan hänelle pyyhkeen. Iskä Rokki, törmää hänet! Anteeksi, onko tämä herra Rokin pyyhe? Saanko lainata sitä hetkeksi? No totta kai. Rokin pyyhe on heitetty kehään. Hyvät naiset ja herrat, uusi mestari on Kalle Keeveli! Juu, boss. Olisin mä kyllä hoitanut hänet, jos mä olisin saanut hänet kiinni. Kalle, vanha Veikko, tiesin, että pystyt siihen. Niin me teimme sen, poika. Kerro mulle, kumpi se oli, vasen koukkusi vai oikea suora. Hei, Kalle, näytä mulle. Niin on tarkoituskin, Luukas. Henkilökohtaisesti. Kalle, kuuntele. Pystyn selittämään. Apua, tarvani varokaa.